Oikein hyvää päivää taas kaikille. Täällä nyt on kyllä ilta, mutta Bennerin kanssa testivideo. Sori, Kyllä. todella huono valaistus. Mutta meillä on testissä Madcrock. Mikä? Normi Madcrock siis. Ne, ei tässä ole mitään. Ei mitään erikoista. Lasit. Mitä nyt täytyy löytyy? Niin... Peisit, kukkamukit. Niin... Tauriinia ja kaikkea tämmöistä ihan... Tauriini, kofeiini ja... Ja tapastiroita. Ei kadaa. Näin. Ääni kuulosti ihan hyvältä. Nämä nukit on kivasti meidän naameeneeseen. Haju erittäin hyvä. Mä muistan, kun mä takavuosi näitä join, että... Ja tästä tulee kyllä ihan hyvät muistat, että... Ei huono. Ysi haju. Mitäs sinä? Kyllä tää haju haisee ihan meidän kiksellä. Sanon ysi. Joo. Sitten kaadetaan tätä. Ja en yllättänyt väristä tai joo, yllättänyt. Ei mitään. Tää on perinteinen kusenkelta. Ei oo yhtään eri. Testis tänään. Tässä nyt näkyy mun kiva naamakin. No ei oo kiva. Erittäin hyvä. Kyllä mä tää menee ihan ysi. Okei, testis tänään. Miltä tää sun mielestä maistuu? Mä tiesin, että tää maistuu vähän sieltä Monster Sugar Freelta. Tai ehkä enemmän siitä sokerilliseltä, mutta ihan hyvä. Mä sanon, että tää ysi. Joo, ysi puoli. Ei oo. Ei kuolta. Siis kyllä tää jaa tää jälkimmäku pilas kympin. On täysin puolella. Joo. No on vähän parempi arvosana kuin mulla. Mutta ei siinä. Niin. Sitten kun katoit ja nähdään ensi videossa. Joo, morjo.